Mä synnyin betonin teräksen ja tiilien keskelle, kivisiä kartsoja dallaamaan. Ensimmäinen luontoääni oli sporakiskojen kirskulta. Hämentiellä skujas mosseja, varreja, volkia ja popedoja. Bunkkasin broidien kanssa Peniksen hikisessä kaksiossa. Faija oli sekatyömies, mutsi duunas muille safkaa. Faijan tätejä äijineen pudjas samassa vykkassa. Ne oli kaikki duunareita, syrkasta hatkanottaneet. Mutsi oli syntynyt Landella. Se pisti meidät Ebeneeseen. Me lähdimme välillä Haneen. Elämä alkoi vasta Hesarilla. Faija vei meidät siigaamaan boksaamista ja protaamista. Mäkin steppasin ajallani roidien kanssa Molskille. Perjantaisin käytiin bastussa kurvissa, Faijan ja Faijan kanssa. Äijät teki kuppia kaappien välissä. Sota oli rikkonut monta kuppea. Käppäilin aamuisin Styrmanin Joren kanssa Skoleen. Ja chittasin Bärtsin pulpetissa kaksi ekaa luokkaa. Immat ja kundit istu kimpassa. Elämä brakas. Kämppä meni alta. Meidät lempattiin himasta. Mutsi ja Faija koisas toisten nurkissa. Me skidit jouduimme 3 kuukaudeksi soffariin. Aurinko nousi Itä-Helsingistä.